Oi. Eihän tämä lähde käyntiin enää. Oi. Mikähän tähän tuli? Oi. On paikka. Joo, mahdoton paikka. Joo. Mikähän tähän tuli? Joo. Mikä sieltä tuli? Järrököinen täällä. Mitä? Minulla polojatti tähän. Ei lähde käyntiin enää ollenkaan. Laita sä uut portteri sulle. Ihan uusi portteri. En minä teiltä mitään enää ala ostamaan. Te aina minua enää mitä? Eihän me se on karhea kuin mikä. No en minä aivan. Ihan uusi portteri. Jaa. Minusta nämä. Tää on tosi vanha. Tää on uusi kuin mikä. Joo, jos Kake sanoo, että se on uusi, niin se on uusi. Jaa, niinkö? Joo. Ei voi olla. No niin. Koistuhan se. Tää ovi on vähän paskalla, mutta... No niin. Mehän koistusta. Se on tuo omminnan varkausluukko, ettei sitten varmaan jäykkyyttä. No niin. Laitetaanko nimi paperiin? Jaa, en minä tiedä, että vähän haiseekin aivan komeelta. No millä sä ajattelit sit lähteä, jos sulla on tää kolon paska täällä rikki? Minäkö tarvitsisin uuden auton? Kai Kake tietää paremmin, että se on hyvä auto. Jaa, no jos minä sitten kävisin koeajolla. No niin, lähdetään kojalle sitten. Siinä on se käsijarru vähän huono. Joo, mikä tämä ei liiku ollenkaan. Tää ykköstä pitää vähän pitää käellä sisässä. Se ratti on vähän jäykkä, kun se on uusi, se on vielä, ei ole vielä kulunut, niin se on hankala sit välillä kääntää. Joo, mikä tässä on? Jaa, mitenhän tässä käy? Toimiikohan tämä ollenkaan? Oi. Meillä on oi. Oi että. Oi. Joo. Mille se portteri tuntuu? Niin, mille se portteri tuntuu? Eihän tämä ole. Joo, se ovi on ihan paska tuosta ikkunasta pihalla. Mitenkä? Joo. No niin. Voi että. Kyllähän tämä on... Tuleeko nimi paperiin? Joo, en minä tiedä. Kyllähän tämä kuitenkin eteenpäin liikkuu ja pakko minun on jostakin työmaalle päästä sitten. Voi että. Kyllä tää auton tarvii. Joo. Voi että. No, pitäisikö sitten kaupasta? Joo, nyt otetaan toi nimi tuohon paperiin. No niin, lyö No niin, Roppanen nyt se nimi paperiin. No niin, siinä on jäänyt sitten, jos tämä nyt sitten on kerran. No niin, hyvä auto, niin siitä niin sitten on. No niin. No niin, Roppanen, se on 2 tonnia ja toi polo jää meille. Siitä on. Saadaan päälle 2000 euroa lapaa heti. Täällä se sulla on nimi paperissa, täällä lukee, että se on 2000 euroa. Ja polo jää meille. Kyllä minä sitten löytyy sanoa. Joo, se on ihan hyvä. No niin, lähdetään vetää siitä. Se on jo vähän jäykkä, mutta... Käytä kokoimaa. No niin. No niin, Kake, lähdetään. No niin, Kake, lähdetään vetämään. Ja laita käyntiin, nyt lähtee. Tässä on nyt liukas. Oi. Mitä? Oi. Voi mahdoton paikka. Miten tämä heti päätyy tänne? Oi. Ei tämä lähde. Oi. Miten minulla näin kävi? Mitähän minä teen? Oi. Ei näin voi olla. Oi, minun portteri. Uusi portteri meni ojaan. Voi mahdoton paikka. Eihän tämä lähde. Tukkosen pojat, mihin te menitte? Oi.